Joo. Juo vähemmän. Tai pitäisikö juoda nyt enemmän yhdessä vierotusvaiheessa? Niin, näin on. Se on hauska, kun täällä on otettu äänellä. Mä lähden pois. En päässyt. Mä olen täällä. Monet on tästä heikkisessä. Tai nyt. Ei. Mä muistan ainakaan nuoret. Mä ainakin, jos mä otan koirasta kotossa sellainen, mä ainakin lähestyn sellainen, onko tää ossupäivä, voi jäänyt nähdä. Mä enkä todellakaan mennessä sinne, mä oon haistunut tosta. Ai sä olet mun käden. Se on joskus tosi vaikeaa, kun siitä koirasta näkee ihan selkeästi, että se ei halua, että sä kosket. Juu. Mulla on tosi vaikea just semmoisten asiakkaiden kanssa. Varsinkin tossa, kun tossa on aika lyhyesti liian, sä tiedät, mitä verran se pääsee. Mutta tässä toi, kun se on ohjaajalla, kun se on ohjaajahyökkäys. Niin se tekee, jos se vaikka pääseekin siltä vähän pidemmälle tai muuten, niin se voi tehdä vuorosta. Mä sanon, että